Morjesta moro, ja tosiaan palataan nyt takaisin näihin ilveskorttien avaamisiin. Syy miksi tämä tulee nyt vähän myöhässä, niin on kyseisesti se, että sunnuntaina meni vähän liian pitkäksi päivä. Vähän muutenkin väsymystä, ja mulla oli eilenkin aika monen väsymys, mutta joo, eilenkin tuli vähän liikaa muuta tekemistä, niin... Ja sitten olisi, että mä olin niin melkein myöhään illasta tuli vasta mieleen nämä. Mutta ei hätiä, ei mitiä. Jatketaan. Eli ensimmäisenä pelaajana Semi Pekki. Valitettavasti Pekkistä ei löytynyt mitään muuta hirveästi tietoa, mutta kun se on pelannut Ilveksessä, HPK:ssa, Jokereissa, Saipassa. Se on valitettavaa, mutta muuta tietoa mulla ei löydy. Ei sanakaan huonosti ole Ilveksessä pelannut, koska se on kultakypärä. Kortin takana löytyy sen verran tietoa, että mä en tässä syntynyt, mutta siis niin kuin regular season on perus kaudella tuli 95-96 tuli 28 pinnaa, playoffeissa tuli 0+2 eli 2 pinnaa, 7+11 normaalilla ei ollut myöntävillä playoffeja. Mutta on valittavia asioita, mutta näitä ei vaan ei niinku löydy sen paremmin. Hannu Mattilasta vissiin löytynyt yhteen mitään, koska mulla ei ole minkäännäköistä tietoa siitä. Niin valitettavaa kun se on, mutta välillä näissä käy se, että mä en saa mistään tietoa, kun mulla ei ole, mä en ole sen tarpeeksi vanha ihminen, että mä voisin niin kuin tietää näistä. Kun mä oon ollut 98-99, mä oon ollut 7-8-vuotias. Ja mulla ei oikein muutenkaan lapsuusmuistoja hirveästi ole niin kuin siis mistään asioista. Ja ihan mukunana mulla ei kauheasti jääkiekko kiinnostanut, mutta se on oikeasti Juha Järvenpää, siitä ei kans hirveästi löytynyt tietoa, mutta siis Ilveksessä ja KV:ssä, ykkösdivisiossa pelannut HPK:ssa, liigassa pelasi 548 ottelua ja keräsi tehopisteitä 409. Nämä on valitettavia. Sinänsä muutos suunnitelmiin, tai siis näihin aikatauluihin, että huomenna 0809 joukkue, sitten tulee 2016-2017, sitten tulee 2017-2018 kauden kortit. Mutta pikemmittä puheitta. Matti Kaipainen, IK Gometissa Norjassa pelannut, Ilveksessä, Lukossa, Ässässä, Itävallassa se pelasi Klagen Furtissa ja Salzburgissa. Sanokaa vaan, älkää ottako itteen, jos mä sanon väärin nämä. Sitten Hanning Blue Foxessa, niin Tanskassa. Ja Ilveksen juniori koulutuksen kasvattaja. Siitä ei kans valitettavasti löytynyt hirveästi tietoa. Jos te tosiaan on tietoa näistä pelaajista, laittakaa mulle siis kanavaan viestiä kanavalle. Mä luen ne viestit ja sitten jossain vaiheessa palaan kyseisiin kortteihin. Mutta kun näistä on osa Leafiä, mä en tiedä saako Leafiä mitenkään myös kiinni, että onko niilläkään tietoa hirveästi. Sen ennen päätös melkein niin kuin Ilvekseen yhteydessä näistä pelaajista, että mitä näistä nyt voisi puhua. Mitkä on jäänyt vähän niin kuin taka-alalle. Mutta Kaipainen oli näissä korteissa valitettavasti viimeinen. Näitä ei ollut kuin 4 mulla näitä kortteja, joten tämä oli valitettavasti erittäin lyhyt. Ei kun miten mä nyt sekoile. Ai, mies sekoilee kuin mikäkin hullu. Siis, joo, meillä on vielä yksi, anteeksi. Mutta
Jouni Lahtinen, mutta vissiinkin Jounin kanssa kävi sama tilanne, että ei löytynyt hirveästi mitään. Mutta saatan chillaa ja mä koitan selvittää näistä pelaajista, että mä en pysynyt avaamaan kunnolla. Koitan selvittää kaikki mahdolliset tiedot, mutta valitettavasti tässä oli 98. Ja varmaan voisi sanoa 98-99 kauden kortit, mutta tykätkää, kommentoikaa, heittäkää vaikka vinkkiä, mistä voi saada enemmän tietoa näistä pelaajista, jos teillä on jotain tietoa. Anteeksi pyydät, koska tämä oli vähän huonompi video, mutta valitettavasti harvoista, aika monesta kortista, mitä mun oli, niin mä en saanut pelaajatietoja oikein mitään. Yhdestä mä sain niinku Liikolta jotain vähän, mutta muuten se alkaa siinä. Mutta tosiaan, tilatkaa kanavaa, pistäkää, painakaa kelloa, että näette kaikki info tästä lähtienkin. Ja nähdään seuraavassa videossa.